Kansalaiset, tämä on avunpyyntö. Tämä tulee tulevaisuuden Suomesta vuodesta 2098. Vain te voitte auttaa meitä. 90 vuotta teidän jälkeenne suomalainen yhteiskunta on romahtanut. Syynä ovat ratkaisut, jotka te teitte. Te romutitte sen, minkä isänne rakensivat. Te lyhytnäköiset ja itsekkäät. Te saatanan tunarit. Vuonna 1920 suomalaiset yksityiset kansalaiset keräsivät varat Turun yliopiston perustamiseksi. Heitä oli 22 040. He eivät olleet rikkaita, eikä ajat olleet paremmat kuin nyt teillä. Mutta he tekivät sen. Heidän kaukonäköisyytensä on tuottanut teidän onnenne. Suomalainen terveydenhoito, koulutus, oikeuslaitos ja yritystoiminta on rakentunut sille. Nyt on teidän vuoronne. Kantakaa vastuunne, jotta me, tulevaisuuden suomalaiset, voisimme ajatella myös teitä kiitollisuudella. 1 euro Turun yliopistolle on 3,5 euroa Suomen tulevaisuudelle.